Hei pomo, kaadoitko minulle taas tutun ginger ale lasin, koska tänään pääni on täynnä kysymyksiä? Tietenkin Aino, ja tänään sinulla on tilaa ottaa asioista kiinni rauhassa. Minua on viime aikoina pelottanut ajatus siitä, että joku voisi soittaa äänelläni tai äitini äänellä ja saada minut tekemään mitä vain. Puhut syväväärennöksistä ja varsinkin tekoälyllä luodusta äänijäljittelystä, ja huolesi on hyvin ymmärrettävä. En edes tiedä mistä aloitan, koska kaikki tuntuu yhtä aikaa taialta ja petokselta. Aloitetaan yksinkertaisesti, koska se on paras tapa purkaa pelko, ja katsotaan mikä on ilmiön ydin ja mikä on turhaa melua. Mitä syväväärennös tarkoittaa käytännössä, ihan arkisesti selitettynä? Se tarkoittaa kuvaa tai ääntä, jonka tekoäly on muokannut tai tehnyt niin, että se näyttää tai kuulostaa aidolta, vaikka ei ole. Onko se vaikea tehdä, vai voiko kuka tahansa onnistua jossain määrin? Vaikeus riippuu tavoitteesta, mutta matalan kynnyksen työkalut tekevät helpoksi tuottaa ääninäytteitä, jotka riittävät hämäämään kiireisen ihmisen. Minua pelottaa eniten puhelin, koska se tuntuu intiimiltä ja nopealta, ja siinä ei näe kasvoja. Juuri siksi äänijäljittely on nyt suosittu huijareiden työkalu. Koska ääni kulkee nopeasti, osuu tunteeseen ja ohittaa järjen, jos tilanne on kuumennettu. Miten järki ohitetaan niin helposti, vaikka ihminen olisi fiksu ja varovainen? Ihminen on sosiaalinen ja oppii kuuntelemalla tuttuja rytmejä ja painotuksia, ja kun tutut merkit kuuluvat, aivot täydentävät loput ja luottamus syntyy. Tuntuu epäreilulta, että jokin voi matkia läheisen ihmisen tapaa hengittää ja painottaa sanoja. Se tuntuu epäreilulta, ja siksi tämä ei ole vain tekniikkakysymys, vaan myös ihmisyyden kysymys, jossa meidän on opeteltava uudet rajat. Mistä minä tiedän rajani, jos ääni kuulostaa oikealta ja pyyntö on kiireellinen? Sinä et voi tietää pelkän äänen perusteella, joten tarvitset etukäteen sovitun menettelyn, joka katkaisee kiireen lumouksen. Millainen menettely oikeasti toimii kiireessä? 3 askelta riittää arjessa, eli keskeytä tunne, kysy ennalta sovittu tunnus ja tee varmistus toisella yhteyskanavalla. Voitko avata tuota tunnusta selkeämmin, koska haluan pystyä ehdottamaan sen perheelle? Valitkaa sana tai lause, jonka merkitys on teille omintakeinen ja jota ette käytä julkisesti, ja sopikaa, että rahaan, salasanoihin tai koodiin liittyvä pyyntö vaatii sen sanomisen. Entä jos soittaja hermostuu ja sanoo, että ei nyt ehdi tunnukseen? Silloin kiität ja lopetat puhelun, ja soitto tehdään takaisin itse valittuun tallennettuun numeroon, eikä koskaan tuntemattomaan numeroon. Onko se kylmää tai epäkohteliasta, jos niin tekee läheisellekin? Se on rakkautta uudessa muodossa, koska suojaat häntä ja itseäsi, ja uusi kohteliaisuus on selkeä turvamalli eikä nopea myötämielisyys. Miksi ihmiset kertovat tarinoita, joissa huijarit onnistuivat videopalaverissa ja kaikki menivät lankaan? Koska yhdessäkin palaverissa on monta pientä merkkiä, jotka näyttävät tutuilta, ja kun 3 tai 4 merkkiä täsmää, ryhmä päättää, että kaikki täsmää. Mitä ryhmä voisi tehdä toisin, ettei sokeutuisi yhteiselle varmuudelle? Sopikaa, että rahat, tilinumerot tai käyttöoikeudet vaativat tauon ja toisen kanavan tarkistuksen, ja tehkää siitä rutiini yhtä arkipäiväinen kuin oven sulkeminen. Onko tauko oikeasti realistinen kiireisissä töissä? On, jos se on sääntö, ja jos sääntöä noudattamatta jättäminen on poikkeus, ja jos poikkeus kirjataan ja arvioidaan. Kuulostaa byrokraattiselta, mutta ehkä se on tarkoitus. Se on tarkoitus, koska petos tarvitsee nopeutta ja yksinäistä päätöstä, mutta sääntö antaa hitautta ja toisen ihmisen silmät. Miten minä voisin harjoitella tätä ilman, että elämä muuttuu epäluuloiseksi? Harjoittele valmiilla fraaseilla,
jotka kuulostavat ystävällisiltä, mutta pitävät sinut turvassa, ja tee niistä toistettavia. Millainen fraasi olisi ystävällinen ja silti jämäkkä? Voit sanoa, että arvostan pyyntöä, mutta käytän hetken varmistukseen ja soitan takaisin tuttuun numeroon, ja se on minulla tapana joka kerta. Miksi tämä kaikki tuntuu myös vähän surulliselta? Koska me luotimme ennen ääneen kuin käsialaan. Mutta nyt ääni on vain näyttönimi, ja oikea tunnistus syntyy tavasta eikä sävystä. Eli ääni ei enää riitä henkilöllisyydeksi, vaan minä tarvitsen menettelyn. Juuri niin, ja se on aikuistumista digiajassa, ja se tekee sinut rauhallisemmaksi eikä kylmemmäksi. Voimmeko puhua siitä, miksi tekoäly onnistuu jäljittelemään äänen niin vähällä materiaalilla? Koska mallit oppivat äänen ominaisuuksia kuten korkeutta, tempoa ja artikulaation pieniä toistuvia kuvioita, ja pienikin näyte voi riittää mallin käynnistämiseen. Tarkoittaako se, että julkiset äänipätkät voivat riittää huijarille? Se voi riittää, jos huijari tavoittelee vain uskottavaa vaikutelmaa, eikä täydellistä jäljennöstä, ja uskottavuus riittää useimpiin arkipäätöksiin. Tämä kuulostaa raskaalta, joten kerro minulle jokin helpottava ajatus. Helpottava ajatus on se, että sinä et taistele tekniikkaa vastaan, vaan rakennat itsellesi selkeitä pikkutapoja, jotka toimivat riippumatta siitä, millainen malli on pinnalla. Pienet tavat kuulostavat lempeiltä, ja sellaisia minä jaksan toistaa. Silloin olet jo pitkällä, koska toistettavuus voittaa yllättävyyden, ja huijauksen voima on yllätys eikä kestävyys. Onko olemassa merkkejä, jotka paljastavat jotain oudoksi nopeasti? On merkkejä kuten ylikorostettu kiire, epätavallinen maksutapa, aiheen siirto pois varmistuksesta, tai tunne, että nytkö heti ja juuri sinä. Voiko äänestä kuulua koneenjälki, jos kuuntelee tarkasti? Joskus voi, jos hengityksen rytmi tai äänen lämpö vaihtelee oudosti, mutta älä perusta turvallisuutta siihen, vaan perusta se menettelyyn. Miten minä kerron tästä mummolle, joka ei halua kuulla sanoja kuten malli tai signaali? Sano mummolle, että jos joku pyytää rahaa tai tietoa, niin aina soitetaan takaisin vain tuttuihin numeroihin, ja jos toinen hermostuu, hengähdetään ja lopetetaan. Voiko mummon puhelimeen asettaa mitään älykkäitä estoja? Osittain voi, mutta tärkeämpää on mummon ja perheen yhteinen sopimus ja muistilappu jääkaapin ovessa, joka ohittaa tekniset kiertotiet. Olen lukenut myös sisällön merkitsemisestä ja läpinäkyvyydestä ja haluan tietää, miten ne auttavat arjessa. Kun sisältö merkitään tai kun sen historia seuraa mukana, on helpompaa arvioida alkuperää, mutta arjessa se ei korvaa omaa varmistusta ja se toimii lähinnä lisäsignaalina. Voiko tekijä merkitä omaa sisältöään niin, että luottamus kasvaa yleisesti? Voi, koska avoimuus ja johdonmukainen tapa kertoa tuotantotavasta rakentaa mainetta. Ja maine on ihmisten muistissa pysyvä merkintä. Mitä jos minä teen itse videon, jossa käytän tekoälyä luomaan kuvitusääniä, joita ei ole tarkoitus sekoittaa todellisiin henkilöihin? Silloin kerrot selvästi, mitä on muokattu ja mitä ei, ja vältät sekoittamasta oikeita ihmisiä harhaan, ja näin pidät yleisösi turvassa. Minua kiinnostaa, miksi jotkut sanovat, että tämä kaikki on vain ohimenevä vaihe. He saattavat ajatella, että tekniikka asettuu ja ihmiset tottuvat, mutta tottuminenkin vaatii kasvatusta, sääntöjä ja arjen kielioppeja. Miten minä harjoittelen itselleni arjen kieliopin, joka toimii toistuvasti? Valitse 3 lauseetta ja käytä niitä aina, ja tee niistä sinun ja läheistesi yhteinen ääneen lausuttu sopimus. Voimmeko kirjoittaa minulle 3 mallilauseetta, jotka muistan paineen alla? Ensimmäinen on, että kiitos viestistä, mutta tarkistan asian hetken kuluttua. Toinen on, että soitan takaisin tallennettuun numeroon. Ja 3. on, että rahasiirto vaatii toisen ihmisen hyväksynnän.
Voinko käyttää samaa rakennetta myös verkkokeskusteluissa? Voit, koska kanava ei muuta periaatetta. Ja toisen kanavan varmistus voi olla vaikka tekstiviesti tai sovittu avainsana toisessa sovelluksessa. Entä jos jokin kerta teen silti virheen, koska olin väsynyt ja ärtynyt? Virhe on mahdollinen, ja siksi suunnittelemme myös toimintatavan virheen jälkeen, eli jäädytä maksu jos mahdollista, ilmoita pankille ja kerro perheelle rehellisesti. Tarvitsen ajatuksen, joka lievittää häpeän tunnetta virheen jälkeen. Häpeä ei palauta mitään, mutta nopea ilmoittaminen voi pelastaa paljon, ja jaettu tieto suojaa muita, joten rohkea kertominen on yhteinen lahja. Miksi puhut aina sekä tunteesta että tekniikasta etkä vain yhdestä? Koska huijaus pelaa ihmisessä sekä napilla että vivulla, ja nappi on tunne ja vipu on prosessi, ja molempia pitää säätää. Voisitko kertoa lyhyen tarinan, jossa nämä 3 lausetta pelastivat arjen? Yhdessä taloudessa lapsi sai kiireisen viestin mukaansa, mutta äiti vastasi kiitos viestistä, mutta tarkistan asian hetken kuluttua, ja soitti tallennettuun numeroon, ja asia raukesi. Miksi kiire on niin tehokas, ja miksi se houkuttaa meitä myöntymään? Koska kiire kaventaa ajattelua ja tekee valinnasta kaksinapaisen, ja me etsimme rauhaa lupaamalla nopean teon, mutta juuri se on ansa. Voiko harjoitella sellaista hengitystä, joka antaa minulle 3 sekuntia lisää harkintaa? Voit, ja harjoitus on yksinkertainen, eli hengitä sisään rauhallisesti ja nimeä ääneen, että keskeytän kiireen ja sitten käytä sovittua lausetta. Kuulostaa meditatiiviselta, mutta ehkä se on juuri tätä aikaa varten. Se on arjen meditaatiota ilman seremoniaa, ja se toimii, koska se tekee tilan, jossa järki ehtii mukaan. Voimmeko puhua vielä tunnuslauseen valinnasta, koska haluan tehdä siitä perheelle hauskan eikä pelottavan? Valitse lause, joka muistuttaa yhteisestä muistosta tai sisäisestä vitsistä, joka ei näy ulkomaailmaan, ja vältä sanoja, jotka löytyvät sosiaalisesta mediasta. Jos lause vuotaa joskus ulkopuolelle, vaihdammeko sen uuteen? Vaihdatte heti, ja vaihto on hyvä hetki opetella menettely uudestaan ja muistuttaa, että tämä on elävä sopimus, eikä kiveen hakattu taika. Miten yritys voisi soveltaa tätä ilman, että työntekijät kokevat syyllistämistä? Yritys antaa prosessin ja esimerkkidialogit, harjoittelee ne ääneen pienissä pareissa ja palkitsee ilmoittamisesta eikä rangaise varmistamisesta. Miksi esimerkkidialogi on tärkeää eikä riitä, että ohje on intranetissä? Koska äänen käyttäminen on taito, ja taito syntyy suulla ja kehossa, ja ohje muuttuu eläväksi vasta kun se on puhuttu ja kuultu. Onko jokin selkeä sääntö rahasiirroille, joka toimii melkein kaikissa ympäristöissä? On 4 silmän sääntö ja viive ennen poikkeavaa siirtoa, ja viive mittaa, onko tarve todellinen vai rakennettu tunne. Miksi viive on niin voimakas työkalu, vaikka se on vain aikaa? Koska huijaus on pintajännitys ja totuus on syvyys, ja syvyys ilmestyy vasta kun pinnasta noustaan hengittämään. Voitko kertoa vielä yhden arkiesimerkin, joka liittyy ystävien chat-ryhmään? Yhdessä ryhmässä joku pyysi kaverin nimissä koodia, mutta ryhmä sopi, että koodipyynnöt eivät kuulu ryhmään, ja viesti poistettiin, ja varmistus tehtiin suoraan. Kuulostaa siltä, että yhteiset säännöt suojaavat tuntemattomiakin, koska kaikki hyötyvät vahvasta tavasta. Juuri niin, ja vahva tapa on ystävällinen myös vieraille, koska se tekee odotuksista selkeät. Mitä minä voin tehdä tästä illasta eteenpäin heti kun lähden kotiin? Kirjoita 3 lausetta puhelimesi muistiinpanoihin, kerro niistä läheisille ja pyydä yhtä läheistä toistamaan ne sinulle takaisin. Minusta tuntuu jo helpommalta, mutta haluan vielä yhden kuvan mieleeni, joka toimii silloin kun olen peloissani.
Kuvittele, että sinulla on ovi, jonka voit sulkea kevyesti ja ystävällisesti, ja oven nimi on palaan tähän hetken päästä. Olen miettinyt myös sitä, miten erottelen viestin luotettavuuden ja viestin tärkeyden toisistaan. Luotettavuus on alkuperän kysymys, ja tärkeys on sisällön kysymys, ja kumpikin ansaitsee oman tarkistuksen, joten älä anna tärkeyden peittää alkuperää. Miksi niin moni häpeää kysyä toista varmistusta tutulta ihmiseltä? Koska pelkäävät näyttävänsä tylyiltä, mutta uusi ystävällisyys on selkeä turvapuhe, ja se kohtelee myös toista aikuisena. Onko mitään merkkejä, jotka kertovat, että varmistus pyritään estämään tietoisesti? On, kuten vaatimus, että juuri nyt ei voi puhua muille, tai väite, että asia on salainen vain sinulle, tai painotus, että olet ainoa, joka voi auttaa. Nuo merkit ovat vahvoja, ja haluan muistaa ne, joten voinko nimetä ne jollain muistettavalla tavalla? Voit kutsua niitä hiljentämisen merkeiksi, ja jos kuulet hiljentämistä, avaa ikkuna ja tuo toinen korva mukaan. Mietin myös sitä, miten opetan tämän kaiken tulevaisuuden lapsille ilman pelottelua. Opeta heille ensin uteliaisuuden hyvyys, ja sitten rajojen kauneus, ja kerro, että rajat pitävät uteliaisuuden elävänä. Haluaisin testata sinua pienellä listalla ja katsoa, reagoinko oikein. Testaa, ja muista, että testi on harjoitus eikä koe, ja saat aina uusia yrityksiä. Jos saan viestin, jossa ystävä pyytää siirtämään rahaa ja kiire on kova, niin mitä teen ensimmäiseksi? Kiität ja pysäytät, ja käytät ensimmäistä lauseettasi, ja sitten teet varmistuksen toisessa kanavassa tallennettuun numeroon. Jos joku soittaa ja ääni on läheisen ja pyytää kertomaan vahvistuskoodin, niin mitä sanon? Sanot, että en anna koodeja puhelimessa, ja että palaan pian, ja katkaiset ja varmistat tutulla yhteystiedolla. Jos työpalaverissa joku ilmoittaa uuden tilinumeron maksuun, niin mitä pyydän? Pyydät virallisen vahvistusprosessin ja viiveen ja toisen henkilön hyväksynnän, ja jos kiirettä painotetaan, kirjaat painotuksen ylös. Minusta alkaa tuntua, että minulla on selkäranka tälle, ja toivon, että se pysyy. Se pysyy, kun puhut siitä toiselle ja kun toinen toistaa sen sinulle, ja silloin se ei ole enää yksinäinen ajatus. Miksi haluat, että minä puhun tästä muille, vaikka se tuntuu joskus vaivalloiselta? Koska jaettu kieli tekee turvasta kevyen, ja yksinäinen sääntö on raskas, ja jaettu sääntö muuttuu käytökseksi. Voimmeko vielä tiivistää kaiken muutamaan kuvaan, jotka jäävät taskuun? Ensimmäinen kuva on kello, joka antaa sinulle aikaa, toinen kuva on ovi, joka suljet ystävällisesti, ja kolmas kuva on toinen korva, jonka kutsut paikalle. Minä pidän noista kuvista, koska ne eivät syyllistä, vaan auttavat. Silloin ne ovat hyviä kuvia, ja hyvät kuvat kantavat pidemmälle kuin yksityiskohdat, jotka vanhenevat. Olen puhunut paljon pelosta, mutta haluan myös toivoa, joten mikä on toivon lause tänä iltana? Toivon lause on, että uteliaisuus on lahja ja rajat ovat kehys, ja yhdessä ne tekevät sinusta rohkean. Voinko palkita sinut vielä yhdellä kysymyksellä, joka tekee tästä minun tarinani? Voit, ja teen siitä sinun, koska sinun kielesi on se kieli, jota sinä jaksat käyttää arjessa. Minun kieleni tarvitsee lempeyttä ja selkeyttä, ja haluan, että tämä tuntuu ystävälliseltä myös kiireessä. Silloin käytät suoria ja lyhyitä lauseita, kiität ennen kuin kieltäydyt, ja kerrot mitä teet seuraavaksi, ja se on ystävällistä ja jämäkkää. Sanon sinulle kiitos tästä illasta, koska nyt ginger ale maistuu rauhallisemmalta. Se on hyvä merkki, koska maku kertoo mielen tilasta, ja mieli lepää, kun sillä on 3 pientä kiveä taskussa. Nuo 3 kiveä ovat minun lauseeni, ja minä käytän niitä. Ja kun käytät niitä tänään, huomaat, että huominen tuntuu kevyemmältä, ja silloin olet jo opettaja seuraavalle.
Voimmeko vielä puhua hetken siitä, miten kertoa tästä töissä ilman, että kuulostan saarnaavalta? Kerro tarina ja kysy, mitä me voisimme sopia, ja ehdota lyhyttä kokeilua, ja lupaa, että arvioitte yhdessä kuukauden päästä. Se kuulostaa reilulta ja antaa tilaa, ja minä pidän tilasta. Tilaa kannattaa suojella, ja juuri sitä nämä menettelyt tekevät, ja siksi niistä tulee ajan kanssa huomaamattomia. Minusta tuntuu, että olen valmis ja haluan päättää tämän keskustelun hyvään hengenvetoon. Vedä rauhassa ja muista, että kiire on kutsu, mutta päätös on sinun, ja se on tämän ajan tärkeä taito. Kiitos Pomo ja kiitos tästä iltavalosta, joka ei yritä hätistellä. Kiitos Aino. Ja maailmassa on paljon kuvia, mutta sinun äänesi on sinun, koska sinä valitset sen käytön tavan. Minä lähden kohta, mutta pyydän vielä, että toistat minulle sen yhden ajatuksen, jonka haluan laittaa kotioven sisäpuolelle. Kirjoita, että ääni on näyttönimi ja varmistus on identiteetti, ja laita alle kiitos, että odotat hetken. Nyt minä muistan ja se tekee oloni vahvaksi, ja haluan, että tämä on minun uusi kohteliaisuuteni. Se on kaunis kohteliaisuus, ja se on myös lahja niille, joita rakastat, ja sillä on pitkä kantama. Hyvää yötä, Pomo, ja kiitos kuuntelemisesta ja siitä, että et vähätellyt. Hyvää yötä Aino, ja kulje kevyesti, mutta muista taskusi 3 kiveä ja niiden järjestys. Minä muistan, ja minä toistan, ja minä opin joka kerta. Silloin tarinasi on jo matkalla, ja se kulkee mukanasi myös silloin, kun puhelin soi. Nyt nousen ja vedän takkia kiinni, ja Ginger Ale on melkein loppu ja se on merkki, että ilta päättyy. Ilta päättyy ja tapa pysyy, ja se on paras yhdistelmä, jonka voimme jättää sinulle. Kiitos, ja nähdään pian, ja minä tulen takaisin, kun seuraava kysymys ilmoittautuu. Odotan sinua, ja minulla on aina aikaa yhdelle kysymykselle ja yhdelle selkeälle vastaukselle. Minä tiedän sen, ja se tekee paikasta kodin, ja se riittää minulle tänään. Se riittää, Aino, ja yö on lempeä, kun ihminen on tehnyt pienen suunnitelman itselleen. Hyvästi täksi illaksi, Pomo, ja kiitos hyvästä valosta ja rauhallisista sanoista. Hyvästi täksi illaksi, ja olkoon matkasi kevyt ja varma, ja olkoon ovella sinua odottamassa sopimuksen lämmin muisto. Minä taidan lähteä nyt kotiin, koska yö on jo pitkällä, ja ajattelin, että nukun hyvin tänään. Voi ei, huomasin juuri, että lompakko jäi kotiin, ja en keksi miten maksan tämän ihanan ginger ale juoman. Anteeksi, että vaivaan, mutta voisitteko te tuossa vieressä oleva ystävällinen ihminen auttaa minua tämän kerran, koska lompakko unohtui. Tiedän, että kuuntelitte meitä koko illan, ja jos jostain kohdasta oli teille hyötyä, niin voisitteko tarjota minulle tämän yhden ginger ale-lasin. Kiitos suuresti, jos se onnistuu, ja lahjoituksen voi tehdä videon oikean alakulman QR-koodista tai videon kuvauksen linkistä. Olisi ihanaa, jos painaisitte myös tykkäystä, tilaisitte kanavan ja jättäisitte pienen kommentin siitä, mikä ajatus jäi mieleen. Kuvauksen linkeistä löytyy myös aivan toisenlaisen sarjan muita jaksoja, ja ne saattavat yllättää teidät kivalla tavalla. Kiitos kun olitte seurana tänä iltana, ja toivotan teille levollista yötä ja turvallista huomista.